Sori pitkästä. Ei saatana. Pitkästä aikaa. Täällä tämä Kassu ja minun kanssa. Tämä on siis. Ai saat. Tämä on siis tällainen tosi spesiaalijakso tänään Tätä te vissi olette toivonut. Toivoneet. Tonne jakso se. Toi paljasti sen jo. Niin Sano joku Tralala. Okei, yritä arvaa mikä Brenda on. Ei se itse. Okei, mä kuvaan sua. Jaha. Saatana se reisku. Noniin, mä kuvaan sua. Mun pitää arvaa mikä Brainrotti saa. Okei. Tung sahur. Okei, uusi. Uusi. Garam. Bombardilo krokodilo. Joo, uusi. Okei. Garam. Joo. Patapim. Joo. Hei tätä. Chimpanzee nimellä. Eikö tää, jos tässä tää kuppikappu, eikö mitä? Joo. Ballerina cappuccino. Ei sanonut. Ei ballerina, vaan cappuccino. Onko se joku orangutin? Se on sitä Tahur. Okei, se on uusi. Sinun vuorosi, minä! Ei! Okei. Tralala. Sä kerättikö? Miksi ne nyt? Ai saata! Mun isä kuvaa. Tää on nikotiini. En mä oo sun nikotiinipussi. Tää on nikotiinikiekko. Sinä olet kyllä niin viisas tietäjä. Ai saat! Okei, uusi Brendot. Okei. Bombardilo. Simpansiini bananini. Joo! Miten sä arvasit sun No kun se banaani menee tälle. Kui helvetti, melkein tuli toi pallon naama. Tuolla se menee. Ei, älä laita kameraa. Ai. Noni. Okei, me otetaan taistelu. Taistelu? No odottakaa hetki miehet, minä laitan tämän kamera siihen paikkaan. Noniin, kaikki areenalle! Vetäkää taistelu! Ai. Lähdetään isolaiselolta. Mikä isolaiselta? Mä tällainen jutti, joka meni ai saakeli! Se menikö ai! Yläremeri mänämänä. Sinä, ai saakeli! Sinä, minulle pari! Minäkin! Nikotiinikiekko! Ai saatana! Kaupistu! Ai saatana! Meni sun suuhun. Okei. Kuole! Haarukka! Ai! Au! Nikotiinikiekko! Mä kuolen! Auttakaa! Toukki mun perseessä! Ai saatana! Miksi ette varoittanut? Ai Eikä siirrytä seuraavaan segmenttiin! Ei siirrytä seuraavaan! Siirrytään nyt seuraavaan segmenttiin. Seuraava segmentti on Eetu. Jaha, oota hetki. Tässä on pieni kuvausvirhe. No niin, tänne pääsi joku tällainen. Kanava, sen nimi on Vilsu-Aktero. Mitä vittua, se on poistunut jo se Vaktero, helvetti. Ai! Kun se, Mikä
sun nimi on? Vilsu Vaktero. Mikä se oikein? Viljami. Viljamini. No, Vilja. Terve. Ai kerättiin Vilja ja sitten Mini. Ja, Mikä sun kanavan nimi on? Tunttu 2 on sitten Mini. Tiedätkö Tunttu 2 osaa? ei kun saatana minua. Tiedätkö F-n pelaaja? Eikä ne kasvua. Ai saat. Älkää tilatko ne kasvua. Joo hassu. Älkää toivo ne kasvua. He. Tämä alkaa mennä ihan huonoksi tämä video. Ai miksi? Hui, raukistus. Ai Sinä teet niitä sähköiskuja koko ajan, perkele! Sitten tämä kamera. Mä päätän päivä. Okei, sä päätät päivä. Onko noni? Älä. Meni lämmällä. Noni, pistä pause. Tämä Noniin. mies tässä. Niin, tämä. Niin. Mä oon pallo kädessä. Niin justi tämä tässä. Niin. Hän päättää päivän. Te varmaan, joo. Ronaldo-fani perse. Onikko, ai saatana, sussa sähköä. Toittakin mulle sähköä. Niin, Eetu ja Tiemon. Surullinen hetki. Okei, tää pitää eka vetää turpaan. Vetää parkour koko juttu läpi. Okei, sä kuvaat meitä. Ota kamera. Okei. Ai saatana! Okei, nyt lähtee parkour. Noni, Eetukin. Mut kengät jalkaa. Tai muuten mun mama rake ihan vitasti. Alappa tulla sieltä, niin päästetään video. Tule nyt. Älä meitä kuva. Ota Leon kengät. Onko ei vielä. Tohon. Onko alko jo? Okei, alkaa. Alko. Ne menee juosten alkoon. Tästä saa käyttää yhden askeleen tälle. Yksi. No ne sä käytit liian monta. No alko. Ai saatana. Et sä saa siinä kulkea. No Eetu, sä tipuit, sun pitää mennä siellä. Okei. Ne on eeppinen hyppy. Tämä meni niin helposti. Ne on hyppäis, mitä? Se on hämähäkki, aika isokin. Jos mun pää nyt osuu tällä kertaa tähän kattoon, niin minä olen mennyt tähän. Sinä olet mennyt. Kiss. Sepä kissaa. Jos minä olen vielä jossakin tapahtumassa, niin... No et tuu kyllä ole. No niin, mutta... Jos minä olen... Siellä menee Eetu, sun pitää Voitte hyppätä. kysyä yhteiskuvaa viimeksi, minä en ottanut vielä tyypikoa. Koska oli pete-tapahtuma kesken. Ai. Miten tämä parkko oli? No sinun pitää mennä vihreisiin asioihin. Ensin tämä Ensin se menee. jakkara ja sitten... Ja sitten vihreä. Joo. Vihreätä. Sinun pitää mennä tähän ensin. Ai saa. No niin, hyppää. Vihreeseen. Nopeammin. Ei saa paljon päälle mennä. Vihreitä. Täällä menee Neo speedrunilla. Neo menee speedrunilla täällä. Tänne näin vihreitä. Tästä. Ai Neo juoksee täällä ihan hullun vauhtiin. Ei tuo taas jättänyt pyörän sit tohon. Tapahtuu se vaarallisia kolme. Sä vois vaan mennä nyt tosta. Anna, mennä. Noniin, speedrun menty. Noniin, Neo suoritti ekana. No ei, tu kyllä on hävis aika monta kertaa. Okei, mä käyn nopea kusella. Pistetään pause. Mistä se menee pause? No niin. Eikö se ollut seuraava parkouri? Ei tarvitse. Vaan Meidän pitää kuolla ensin. kuolla. Minä en nyt mihinkään kuole saata. Ota hetki, mä teen kaperin.
Neo. Aha! Älä sano mun nimeä. Helvetin nabanana. Neo. Älä sano mun nimeä. Nyt Ei! Tää pitää heittää tikkaa minusta. Ei vittu se ei mene. Heittäkää tikkaa. Okei, heitää minua tikkaa. Tuuli vei. Noniin, heittäkää minua tikkaa. Heittäkää tikalla jotain. Tostako tästä johonkin tähän. Mutta mistä me tikka löydetään ja sinä kuvaat saat? Tuolla. Sinä. Minä kuvaan. Vitsi sokeet. Niin niitä heitetään. Ei tosta vitsi kuningatar. Kuningatar tosta! Saata. Älä siinä! Älä! Kun tää trampaa voi mennä paskaksi vitun pälli. Siis mitä? Tossa! Mene! Pois trampalta! Tohon ei tää vittu pää voi. Pälli! Ai. Tää on just samassa kohtaa. Sun pitää osua tähän. Johonkin noihin. Kyllä minä hoi. No niin, mutta jos osuu puhu, ostat uuden. Ja ei edes osunut. Puhu, jos oli paikalla, mitä helvettiä. No niin, avaa ovi. Se ei hyökkää. Tämä supipoika syö minut varmaan. Supipoika. Mitä niitä on? Minä olen kyllä söpönmielinen. Hei. Äläpä laita minua lukkoon, minä olen... Hyvä me... Ai joo, hanttumme pää! Ne on siellä loppuelämä sitten. No niin, mene. Sillä reikäistä minut pois. Täytä minua vähän jännittää. Pistä se kiinni! Hei, pelottaas teitä! Hei! Kassu! Ei kassu! Ota hetki. No niin. Pelottaas teitä tämä! Pelottaas teistä tämä! Ai kamera meni paskaksi. Ai, okei, heitä tikalla tässä. Älä oo edes trampaa lähellä tikalla. Tää tikka menee Se pelottaa, että sä tiputat sen tikan ja sit sun pitää maksaa kokonaan uusi tramppa. Noniin. Sun pitää heittää tohon. Noniin, mä kuvaan vaan tota. Neo nyt heitä! Okei, Neo heittää. Aimbot! Oi! Mutta ei osunut tohon. Nyt älä sä viisastele. Ei saa osua pupu. Minä heitän. Minä olen parempi. Okei. Tohon. Ja Eetu osu. Juu, tosi hieno. Ei, sun pitää osua vielä. Minun pitää osua vielä. Mut älä heitä pupuun. Sinä maksat uuden pupuun. Ja ne osuu, ne on pälli. Ne on heitä se... Siihen vaan. Voi helvetti. Älä vielä, älä revi kädestä. Anna. Ota hetki, kun mä oon kuvaaja. Ai, se on koko ajan päällä se video. Niin. Noniin, mä uhkailin sua. Noniin, ok, Pet. Sun pitää potkasta tää pallo. Tohon. Se on vähän mahdotonta Neolle. Ai vihi. Tohon ylös. Ei tarvii jäädä sinne. Sä et kyllä ne on mitään osaa. Heitä ne kengät nyt vittu. Ai pitääkö se potkasta? Joo. Ne ei kyllä mitään potkasta osaa. Mä voisin potkasta. Vois vetää ilmaa. Se ei ollut lähelläkään. Ei tolleen saa. Ilmaa menee. Kato tälle. Hei. Minäpä näen. Tähän. Ei saa tolle. Sun pitää vetää se sille. Ota hetki, meikä näyttää. Mitä flippaa? Palloa. Neo, näytä tää, niin mä näytän miten sä Mitä tästä tapahtuu? Ei! Noniin! Oikeesti kuvatkaa! Brim! Oikeesti nyt! Anna mä Neo näytä. Saikä lätkä! Oota se hetki. Neo, anna tähän! Mä näytän! Okei, se pitää sanoa tälleen. Te ette varmaan näe, mutta ihan sama. Laita tohon. Mennään kassu tähän. Neo, siitä vaan. Mä haluun tehdä. Sä et saa ottaa sitä käsiä. Neo, sä oot kyllä ihan Hei, ota kengät pois. No joo, se... Antaa kengille paremmin. Anna se pallo. Ota
kengät pois, vitsi neopalli. Tosi hyvin saa tonne ilmi. Mäkin on sitten parempi. Ja Eetu saa! Neo, kengät pois! Ne kengät pois! Kengät pois! Ja saa flip-flopin sinne katolle. Ei tästä tuu mitään. Minä näytän! Näytä. Minä olen tässä insinööri. Ei mennyt naapurin piha. Neo, sun pitää käydä hakea sen. Ei kun niin, ota sä kovemmin paljon, se on vähän vaikeampaa. Älä yritä kukaan. Se on vähän helpompaa tällä. Vähän helpompaa tää kovemmin. Ainakin mun mielestä se on helpompaa. Kun minä olin tuolla, niin ei ole kukuja olemassa. Ei, et pois tieltä. Tilatkaa Vilsu-Aktero. Ei kun Faktero. Noniin. Ei Fakteroa enää ole. Ja menee. Mäkin sanon. Mutta Neo ei vetänyt vielä. Testaa tällä. Kompet. Neo ei saa. Anna nyt se kamera. Ei, mutta mä kuvaan. Mä kuvaan, sun pitää vetää se juttu. Joo. Anna. En. Mitä mulla meni vittu tähän väliin? Se on mun. Ei oo enää. Vittu mä kerron mulle sormi. Et kerro. Ei kun oikeesti Neo, sun pitää vetää se haaste. Mä olin se vitsi. Sitten saat. Kasvaa se vittu kuvaa. Mä oon se kuvaaja nyt. Oi niin vetti tätä enää. Sitä vaan minäkin. Tää kuulta lämäri tuulee. Täällä kovalla paljon. Älä vedä lämäri, älä. Anna Neon yrittää. Mitä se lämäri? Lämäri tuulee. No sä oot ihan paska. Anna se kamera. En. Tässä kestää 3 viikkoa. Ne on nyt oikeesti. Yritä ees. No kengillä. Onko bet? Mut ei trampalla voi olla kengillä. Menee se ainakin paremmin. Meni lämäri tuulilla. Frikukaa, meillä on tuntuu. Neo vetää tuolla, ei kun Neo. Eetu vetää tuolla jääkiekkoa. Garammarambrama. Garammarambrama. No ei se kyllä kauhean paremmin. Minä pärjään futiksessa enemmän. Ai pärjää. Sun pitää vetää se. No minähän häpin. Sä heitit se. Ei sanottu, että kädellä. Mä sanoin, että jalalla. Niin, päälle. Anna nyt se tehdä se Jormaa. Ja kaikki näköjään ymmärsi se. Eikö tää Jormaa paremmin kuin sen oli kaikki? Ei. Jormaa perseestä. Ei vaan Jormaa. Ikkuna! Ne olis maksanut ikkuna! Ei se voi kyllä kauhean. Ei se ole niin vaikee. Noniin. Ei! Anna! Dö. Vittu. Dö. Tästä tulee puolen tunnin jakso, kun Neo yrittää. No vittu minä! Älä revii vittu pälli, nyt et varsinkaan saa. Ei oo enää. Mun pitää... Mä sensuroin jokaisen rekisterin. Ei. Annat se tän? Neo on pelle. Lämäri tuulilasi vai etkö revitty tossa? Neo hyökkää. Sä heität itse se lämäri. Mä lopetan tähän. Lopeta.